Yes! Loistavaa! Hyvää iltapäivää kaikille. Täällä on ihanat Yle X:n toimittajat ja ihanat radiokuulijat. Nyt lähtee live stand-upia radiossa. Tätä on tehty. On tätä varmaan joskus tehty, mutta en ole ikinä tehty. Tämä on hienoa. Ei pitäisi nähdä tää tilanne. Nämä on täällä ihan hiestä märkänä. Istunut tuntinen odottanut, kun mun piti tulla, mutta mä olin vähän myöhässä. Hyvä. Mun nimi on Sami Hedberg. Hei kaikille. Joo, tää on hienoa. Joo. Onko teillä ollut hyvä kesä kaikilla? Kesä on aina mukava, se menee niin nopeasti ja nyt on taas syksy ja kaikki on koettanut laihduttaa. Täällä on kaikki ihanan kokoisia ihmisia. Kenelläkään ei ole tämmöinen, niin kuin kaikki katsoo. Tuossa on ihan niin nämä naisten ilmeet silleen, niin, muutkin on laihtunut. Mutta mulla on tämmöinen ihana, tämä on tässä keskivartalossa. Joka kesä alkaa uudestaan laihduttaminen. Onko kukaan laihduttanut? Ei täällä tarvitse. Se on niin hieno juttu. Ei tarvi, mulla on radiossa. Niin, nimenomaan. Näkisitte nämä viimeiset. Oi jumaliste, minkä näköistä porukkaa. Sä oot parempi, että ootte täällä radiossa. No ei kai. No niin. Mut mä aina laihdutan. Mulla on joka kesä sama juttu. Joka kerta. Mä aina tuun siihen tulokseen, että läskillä on vapaus valita, mihin se tulee. Tässäkin olisi 190 senttiä tilaa valita. Tulisi ihan mihin vaan. Ei, tähän vatsan seudulle. Kyllä. Ja toinen on tänne kolmosleuaalle. Kyllä. Se on ihanaa. Mä oon käynyt spinningissä. Tiedättekö lajin? Joo, spinning on hieno laji. Isoja saleja. 20 läskiä polkee siellä paikoilla. Kukaan ei liiku mihinkään. Siellä pyörillä poljetaan paikoilla. Sitten siellä edessä on ohjaaja, joka tietää siitä lajista kaiken. Kyllä. Hänellä on rasvaprosenttia ollenkaan. Ei, koko vartalot rikoit ja takatukka poni hänellä se ohjaistaa läskejä polkemaan polkupyörää. Eikö ole hieno laji, tähän miehen minä luotan. Sillä on semmoinen mitrilpuku päällä, se ei mistään kohdasta hengitä. Ihan innoissaan opastaa muita polkemaan pyörää teknomusiikin tahdissa. Loistava. Ihan onnessa silleen. Tulee. Jaksaa. Polkee, tulee. Jaksaa. Ei vittu välttämättä jaksa. Ihan oikeesti. Voisi joskus olla rehellinen se mies. Puolessa välissä tuntia se, okei, nyt poikkeaa takariviläski, lopeta, sä kuulet ihan just. Ja kyllä, se on ihan totta, sinne pitää mennä. Suosittelen miehille, kannattaa mennä, kyllä. Ja spinning kengät pitää olla. Kyllä, niillä pystyy paremmin polkemaan. Ne jää niihin polkimiin kiinni. Joo, kyllä on hyvät spinning kengät. Mä kokeilin, mä olin 4,5 tuntia siellä salilla. Ei lähtenyt irti. Ohjaaja tunti vaihtui, minä pysyin siellä. Enkä vahingossakaan pyytänyt apua, koska on suomalainen. Ja tunnin jälkeen, jos on tullut hikeä, niin pyörä pitää pyyhkiä. Kyllä, painosanalla jos. Tämä 116 kiloa pistää pyörän päälle poppimaan tunniksi, niin semmoista saimaata ei ole näkynyt. Se ruostui se pyörä oikeasti. Kyllä, joo, tunnin jälkeen siinä, tai siinä luki ennen tuntia siinä pyörässä luki spinning bike, lopputunnista spikke. Mä suosittelen, se on hyvä. Nuoret tytöt siellä, naiset, pyyhki pienellä servetillä, tossa on vähän hikeä ja tossa on vähän hikeä ja tuolla penkissäkin on vähän hikeä. Otetaan pois toikin hiki tosta pienellä servetillä. Voi tonnekin meni hikeä, kato tossakin. Lattiallakin on vähän hikeä, pieniä tippoja. Nyt mulla oli kerheri siinä. Se on ihan hyvä. Suosittelen miehille, menkää Yle X:n miehetkin, kannattaa mennä. Jumaliste, Ile sinne, no sä nyt käytkin sen, mä oon joka tunnilla nähnyt siellä. Mut menkää takarivi. Se on hienoa. 20 naista polkee edessä paikoillaan. 40 pakaraa, kyllä. Se on hienoa. Vaikka te poljette siellä takarivissä paikoillaan, niin puolessa välissä tunti alkaa tuntua siltä, että minä saavutan noita. Se on loistava juttu. Tähän loppuu vielä, nyt kun ollaan radiossa, niin pakko tehdä radio, koska radiossa on se hieno aina, että aina kun kuuntelen itse radiota autossa, kuuntelen myös Yle X:ää ja hienoa, ei siinä mitään. Mutta aina kesällä tulee näitä kesäbiisejä. Mä en tiedä, oliko nyt mitään semmoista kesähittibiisiä, joka soi todella kauan, koko ajan, niin kauan. Kaikki päättää radiosta, tätä soitaan nyt. Niin kauan, että kaikki ottaa päähän. Kyllä se vielä ei mahtuu tähän näin 3 kertaa minuutissa sama biisi. Ei pystyy, kyllä se mahtuu siitä. Aina soitetaan. 3 vuotta sitten tuli tää todella ärsyttävä biisi. Muistaa, että soi koko ajan, ihan koko ajan silleen. Tytöt tykkää. Eikö hieno?
Ei mitään pahaa, siis artistille kaikki kunnia, mutta ei saa soittaa liikaa, se on koko ajan. Ihan sama mikä kanava haet kanava sille. YKK, no voi on vielä kesä ei saa. Hei, mikä mulla on? No niin, siitä. Slata kuriba garushnya trara, garushnya drogashnya, radvira, garushnya dobroshnya, Radio Sputnika. Ile tulee minkä takia sählyvaatteet päällä, saatavat vähän väärävälle. Kyllä, sienet ovat tärkeitä ihmisiä. Siitä ei pääse mihinkään. Minäkin olen täällä metsässä jo aika kauan. Katsopas Tatti ja Vahvero vierekkäin. Mikä oiva pariskunta. Oh yeah. Oh yeah. Kyllä. Myös isoisäni valeli minut Werthers Original -karkki. Eikö tuo sama biisi äsken? Oliko se, onko se sitä mieltä, että oli ihan sama biisi äsken? Laitettiin vahingossa 2 eri biisiä samaan aikaan. Ja seuraavaksi Kimi Räikkösen uusi mainos. Kurkkupastillit. Kokeile, nämä on tosi hyviä. Kiitoksia paljon, mä olin Sami Hedberg. Kiitos.